tosiaan sulta on tullut kirja ja olet tunnettu. Ehkä Suomessa vähän korostetusta roolissa, niin tuleeko ihmiset heittämään paljon juttua, kun liikut tuolla julkisilla paikoilla? No kyllä sitä, joo, tulee juttelee. Suuri osa, no joo, kaverit tietysti juttelee muustakin, mutta kyllä tulee jo jääkiekkoaiheisia kyssäreitä. Ei se, mä oon ihan fine sen kanssa, kun moni on tullut jopa häpeille kysymään, että kehtaako kysyä enää jääkiekkoa. Kysyn vaan, niin kuin sanoin, mulla aina menee suu hymyyn, kun joku kysyy vanhasta urasta, saa muistella niitä. Et kyllä siellä vielä porukka, no Järvenpäästä tietysti missä asuu, niin aika monikin tietää, mutta täällä Helsingissä välillä joku saattaa moristaa ja tulla järjettelemään. Tehnyt ainakin vaikutuksia jollain tavalla. Mites nakkijonossa, joutuuko ottamaan haasteita vastaan? No yllättävän vähän. Et silloin, sanotaanko näin, että silloin kun tuli Pohjois-Amerikasta Suomeen, silloin se ensimmäinen kesä, kun MM-kisat oli täällä ja sitten kesällä tuo Järvenpäässä pyöri, niin kyllähän se niin kuin muutaman kerran tuli joku haastamaan. Mutta kun mä, niin kuin sanoin, Lempeä Jättiläinen sopii erittäin hyvin Samiin, että ei Sami ole koskaan mitään rähinäviinaa saanut eikä hirveästi kerille muutenkaan. Et jollain nokkelalla verbaalisella sutjaukutuksella siitäkin on päästy sitten eroon. Mites sitten nämä oppilaat, niin kiinnostaako heitä sun entinen peliura? Kerrotko siellä koskaan tarinoita, että rapakon takaa? No mä en lähde koskaan avautumaan sillä tavalla, että se on jännä homma, että ne on niin paljon nuorempia, ne ei tiedä, mutta sitten ensimmäisen vanhemmalla jälkeen, sit rupeaa tulemaan kysymyksiä, että siellä vanhemmat tietää, ja se on erittäin rakentavia keskusteluja, ja sitten välillä tullut näyttää puhelimet, että Sami, sä oot tossa, kato se tappelu, niin tiedän. Mutta sehän on hyvä niillekin sitten huomaa, tiedäksä, että työ on työ, oli se mikä tahansa, ja sitten siviilielämä on sitten siviilielämä, että ei se aina tarkoita, että vaikka siellä myteröit, että tosiaan sitä vastaakin tapellut, että metsän talon polttamaan tai tälleen, että se on. Se oli pikkupojan ajan unelma ja sitä oli tehtävä, ja nyt mennään nyt. Ennen oli ennen, nyt on nyt. Tukka päästä lähtenyt.